Sebastian, sä sanot, että sinun sanasi eivät kosketa näitä lapsia nuoria, mutta Sebastian, hyvä, ne koskettavat. Ne koskettavat syvästi. Ja jossain koululuokissa on paljon sellaisia nuoria, jotka ottavat sinun sanasi tosissaan. Maahanmuuttajanuoret nimenomaan ottaa tosissaan sen, mitä mä sanon, ja Marja, mä ymmärrän sen. Mä just tulin äsken lukion paneelista, jossa 3 maahanmuuttajanuorta tuli ottamaan yhteiskuvaa. Ja tää on tätä jatkuvaa, että maahanmuuttajanuoret tulee mulle kertomaan, että kiitos, kun puhut näistä ongelmista, mitä meidän piirissä tapahtuu, niiden oikeilla nimillä. Koska jos me annetaan tämän tilanteen jatkua, niin ketkä silloin on kaikista suurimpana kärsijänä? Maahanmuuttajat itse, koska mitä enemmän suomalaiset näkee, että nämä ongelmat tulee pintaan, niin totta kai asenteet kovenee. Ja siksi meidän pitää puuttua tiukasti niin maahanmuuttopolitiikkaan, rikospolitiikkaan, jotta me voidaan ratkaista näitä ongelmia, ja sen jälkeen ei tule tätä asenteiden kovenemista.